Hyvää huomenta, huhuu. Hyvää huomenta, huhuu. Torstai-aamua. Ei enää nukuta. Kai se on välillä noustava ylös aikaiseen. 3 aikaa heräsin jo ekan kerran. Sokerit oli 6,5. Söin yhden appelsiinin. Nyt kello lähestyy 5 pintaa torstai aamulla. Sokerit on 7,5. Näyttäisi aurinko paistavan tänään. Mutta, joo. Ei kai tässä, kun se on noustava ylös. Ja jos kävis vaikka tuossa 7 pintaa kaupassa katsomassa jotain pientä täydennystä viikon loppuun. Rahat on kyllä vaikka vähissä, mutta eiköhän sieltä vielä jotain saada ruokatäydennystä, mitä tarvii. Näin. Aikaista huomenta kaikille. Täältä tähän.